Haluatko rakastas lellille? No niin. Kirjoita nimesi, niin voimme ryhtyä hommiin. Jos olet käynyt täällä aiemmin, voit napsauttaa terskaani. Kirjoita nimesi. Anaaliennätys. Sytys. Lersi teki sen täydellisen on sait oljem. Moottoripyörän moottorissa on paljon paskaa. Ratkaisu on usein alkoholi. Katsopas uudestaan ja uudestaan. Voihan kulli. Bennis ei nouse vaikka kuinka yrittäisi. Tämäkin on eräänlainen. Sanotaan sitä vaikka masapotkuriksi. Taikka potsamatkuriksi. Ilman runkua masamainiosta ei ole mihinkään. Niin minä olen aina sanonut. No mutta heija. Nyt saat kyllä ottaa ja hankkia rahoillasi vasta kaljaa. Kuulepas paskaa. Lainaa tonni. Ajatella lajalle. Nyt saat kyllä turpaan. Bensiiniä perseeseen, saatana. Voiko ilman tupakkaa lentää? Ei masa mainio ainakaan. Kamerkolmumpot. Juu, kyllä se on kamera. Ihan sitä varten, että voisit ottaa kuvia kultista, niin. Niin, kultista, niin. Tämähän on selkä. 11 anaalia.